Tervehdys kaikille, meikäläinen on Esso ja tervetuloa meikäläisen ensimmäisen YouTube-videon pariin. Mä ajattelin, että mua haluttaa tehdä YouTube-video, joten mä loin kanavan ja aloin kuvaamaan. Ja tosiaan Pleikkari Vitosella pelaillaan, koska tällä on erittäin yksinkertainen tehdä YouTube-videoita. Ja mä haluan kokeilla, että mitä tästä tulee. Ja ensimmäisenä mä ajattelin aloittaa tälle kanavalle uuden sarjan. Ja mä en tiedä mikä tämän sarjan nimeksi vielä tulee, mutta joku tuunataan niitä autoja tai kustomoidaan niitä autoja tai joku vastaava. Ja sen tarkoituksena on tosiaan siis, te sanotte mulle auton ja mä kustomoin sen oman maun mukaan. Joko mafialuukkia, riisikippoa, ihan siis taivaan ja maan väliltä meikäläinen tulee tuunaamaan nämä autot, ja mikä sen parempi on kuin aloittaa kuule Mersulla. Ja tosiaan tämmöisellä, mä en muista mikä tämän auton nimi nyt oli niinkö tällä pelissä, mutta siis tosiaan tämmönen vanhan mallin Mersu on kustomoitavana tällä kertaa. Ja erittäin tyylikäs. Mä en tiedä sitten, että millaisen auton mä teen tästä. Tässä on vähän niinkö mafialuukki-ainesta. Ja mä haluan siihen kumminkin vähän semmoista pientä häröyttä. Ja ei kai siinä, kun lyöhän kuule auto käyntiin ja lähdetään kustomoimaan, että mitä tälle pystyy tekemään. Ja mod vehicle, eli tuossa näkyy tuo nimi, Benefactor Forge Large Hammer, eli sledgehammeri. Ja tosiaan tuningin saa, eli driftauksen saa tehtyä, mutta mä en välttämättä halua kyllä tähän nyt mitään driftingiä laittaa. Arc coverit, joo, sitten saadaan vähän niinkö pientä widebodia. Ei nyt mitään aivan järkyttävää, mutta en kyllä tiedä, sopiskohan tuo nyt tähän autoon. Ei tuo huonon näköinen kyllä oo, ja tietenkin pikkusen antaa tommoista widebody-kitin luukkia siihen. Lyöhän tommonen siihen. Armorit tietenkin pitää lyödä maksimit, jarrut maksimit. Etupuskuria löytyy. Ei kovin montaa vaihtoehtoa kyllä oo, mutta mä tykkään kyllä enemmän tästä, kun tuossa on nuo alavalot. Onko nuo nytten sumuvalot vai miksi noita nyt kutsutaankaan. Lyöhän tuo siihen ja sitten takapuskuria, no niin. Nyt alkaa jo vähän näyttämään semmoiselta ärhäkämmältä. Onpa jännä, kun eteen ei saa kuin niin yksinkertaisen. Ja sitten taakse saa kumminkin tämmöiset aika härön näköiset. Mä en oo kyllä nyt ihan varma, että haluanko mä siihen mitään sen erikoisempaa. Nuo on ihan näppärän näköiset, mutta niin on nääkin. Mutta tää tarvis kyllä toiselle puolellekin nuo pakoputket. No otetaanpa tuosta noin. Enkine lyöään tietenkin täysille. Pakoputkien valintaa, mitä täältä löytyy. Tuossa on komea, mutta mua vähän häirittää, kun ei toiselle puolelle saa. Ei saa. Siinä olisi kyllä kultainen, mutta en mä halua kultaista, mä haluan tuon. Siinäkin olisi kultasena. Mä tykkään kyllä tuosta stokista, kun se on tommonen vähän kiiltävä. Jätetään stokki siihen. Kusivalot, löytyykö? No löytyy, tietenkin. Pitäisikö laittaa ihan vaan? Täällä on näitä teippejäkin. Nuo on kyllä, oi, nuo on kyllä komeet. Mutta mä tykkään kyllä noista normaaleista valoistakin. Tuossa on vähän liian pienet ja tuossa on kyllä valinnan vaikeus. Lyöhän kylmästi vaan kusivalot siihen.
Mitäs meillä täältä löytyy? Oho! No niin, semmoset tuplaturpot, mutta ei tää nyt kyllä tähän autoon sovi. Jos tästä tekisi driftausauton, niin ehkä sitten, mutta ei nyt ehkä. Nuo vois sopia tuohon, mutta kyllä se on pakko laittaa täältä nämät. Aivan ehdoton laittaa nämä kyllä, että saadaan. Tästä tulee siis mafialuukki-auto. En halua välttämättä tätä nyt miksikään driftausautoksi laittaa, kun ei ehkä toimi välttämättä driftausautona. Täältähän saa valojakin ostettua. White lights. Electric blue. Minkä Oho, nehän näkyy tuolla, katoa. Onko täällä mitään härskiä valoa, mikä olisi? Tuosta saisi kyllä keltaiset heti tehtyä. Otetaanhan nuo keltaiset vaan sen takia, että. Ja sitten tietenkin neonit pitää lyödä. Onko täällä mitään lyön kultaiset? Ei huono. Liveriä löytyy kans. Tuossa nyt ei kyllä muutu mikki. Ei täällä kyllä nyt oikein mitään hienoa löydy. Ei toimi. Lyöhän. No ilman muutahan me nyt lyö. Tämmöset tää näyttää oikeesti hienolta. Tästähän saadaan tehtyä oikeesti aika komea vekotus. Noin. Primary color. Kyllä me tajutaan mennä matta mustalla. Jos meillä vaan mahdollisuus ei me mennä matta. Mennäänkö me metallic mustalla? Katsotaanpa mikä näistä nyt näyttäisi niinkö kaikista tyylikkäimmältä. Mun mielestä kyllä se pitää mennä aivan täys mustana, mutta ei tää matte oikein nyt toimi omasta mielestä tässä niin hyvin, että pitäisikö se lyö vaan metallic musta. Ja sitten lyö kans secondariin matta musta. Saadaan vähän semmoista mafia-luukkia tähän. Sitten me saadaan tietenkin täältä levikkeitä. Tuo voisi olla hyvä, niin ei tarvitse laittaa karbonia siihen. Sitten saadaan pikkusen myös tuommoista splitteri. Kyllä se saattaa tuo näyttää kaikista parhaimmalta tuossa. Se on vähän menee ehkä liiankin driftingiksi, mutta annetaan mahdollisuus. Spoileri. No niin, siinä meillä on kuin valtava spoileri. Siinä on pikkusen. Juu, se on siinä. Tuo me laitetaan siihen. Onko täällä muun näköisiä? Onhan täällä isoakin. Siinä olisi komia. Mutta kyllä se menee niinkö. Kumpihan näistä nyt olisi sitten. Tuo vähän pitempi. Otetaan tuosta. Pelkästään ylös. Ja totta kai lyön tonttiin koko auto. Turbo. No laitetaan turbo vähän viheltään kans. Ja sitten meidän pitäisi keksiä tälle vanteet. Nää on kyllä aina se auton sydän. Että mä en halua tähän kummiskaan mitään överivanteita. Mutta vähän semmoset, mitkä kääntäis niinkö päätä, kun tällä ajelee. Levipellithän olisi kaikista hienoimmat, mutta ei täällä taida semmosia herkkuja olla. Tuossa on kyllä ihan näppärän näköiset.
Tuossa on kans. Mutta täällä on isompaa vannetta. No niin. Saadaanko vielä isompaa vannetta? Otetaanpa vielä tuuneri. Isompaa vannetta tarvitaan. Ei me nyt näin pientä. Kyllä se menee kuule street-vanteilla ja se oli se semi-isot vanteet, mikä mulla kävi mielessä. Tuossa on kyllä vähän semmoista vähän semmoista luukkia, että tää on kyllä aina valinnan vaikeus. Tää on aina valinnan vaikeus. Kyllä me mennään Deep Blakeillä ja Wheel Color. Pitäisikö sulla olla valkoiset? Koska mikään muu. No keltaiset ehkä. Menneekö liian överiksi? Menneekö tosiaan liian överiksi? Eikä mene. Höpö mene mihinkään. Ja siitä kuule keltaiset atomikit, jos ei täällä mitään muuta oo. Kyllä atomikit, keltaiset atomikit ja Bulletproof Tires ja Yellow Tire Smoke. Windows, no totta kai me pimennetään koko auto. Ja se on kuule siinä. Se on kuule siinä. Ja kommentteihin tosiaan voi sitten sanoa mikä auto haluatte nähdä seuraavaksi, että meikäläinen tuunaa. Ja meikäläinen yrittää toimittaa parhaani mukaan. Ajetaanpa tähän näin pikkusen parkkiin ja lyön tuosta vähän valoja päälle, mutta eihän ne valot pysy päällä tietenkään. Mutta tämmönen auto sitten nyt tuli. Omasta mielestä ei edes huonon näköinen. Mä kyllä tykkään tästä perästä. Tästä tulee semmonen amisluukki. Ei ole liian törkeä tuo spoileri tuossa ja tähän nyt käydä pikkusen testiajamassa tietenkin, että miltä se tuntuupi. Ja tosiaan tämmönen, mä tykkään kyllä tästä keltaisesta, tää näyttää oikeasti hyvälle. Varsinkin kun täällä on vielä yö. Ai että on kyllä, nyt on komia auto. Ja arvosanoja voi saa laittaa tietenkin kommentteihin kans, että 1–5 tai 1–10, mitä mä pilasin tästä autosta ja mikä näyttää erittäin hyvältä. Ja tosiaan minä kiitän ja ylistän, että jaksoitte katsoa meikäläisen ensimmäisen videon. Meikäläinen jää grindaamaan rahaa seuraavaan autoon ja ihastelemaan tätä mafialuukki-autoa. Mutta tosiaan kiitoksia teille katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!